No sitten mennään vielä semmoiseen ajatukseen, että jos mietitään sitä ihan ympäristöä, että sitä sun kotia ja näin, niin onko sulla tällä hetkellä niitä lääkkeitä vielä siellä kotona? Joo. On. Mulla on siellä niinku kaikki mun semmoset omat lääkkeet, mitä mulla on niinku joskus määrätty, niin on siellä. Ne olisi hyvä kyllä saada sieltä pois johonkin turvaan, koska ne on sitten taas semmoinen niin kuin riskitekijä siellä kotona. Niin tuleeko sinulle mieleen, että minne sä voisit ne viedä? Varmaan sille mun siskolle Jaanalle ehkä. Se on hyvä ajatus. Ja varmaan ihan tässä muutaman päivän sisällä se olisi hyvä tehdäkin, ettei se sitten unohdu. Vaikka silloin, jos käytte Jaanan kanssa tämän turvasuunnitelmankin läpi. Niin. Joo. Onko sulla aseita? Ei. Joo. Tai onko sulla jotenkin pääsyä paikkaan, missä on aseita? Ei. Joo. Hyvä. Eli tää lukee nyt näin, että vie lääkkeet Jaanalle. Pistä sitten ne sinne talteen. Joo. On hyvä tarkentaa, miten elinympäristö tehdään turvalliseksi. Esimerkiksi, kuka huolehtii lääkkeistä ja missä niitä säilytetään. Esimerkkitapauksessa ylimääräiset lääkkeet voisi toimittaa siskolle säilytettäväksi.